No niin, aloitellaan tosiaan. Mä oon Antti Kukkonen. Antti Kukkonen, kuten ehkä tunnettekin, mutta tässä nyt suomenkielistä yleisöä, niin puhutaan sen kunniaksi suomeksi. No otsikko Parallel and Science and the Modernists Revisited or the Application of the Theory of Entropy to Cultural Studies. Tämä on lähtökohtaisesti, tämä oli hyvin tunnettu väittely, mitä käytiin 1600-luvun lopussa ja oikeastaan se jatkui 1700-luvun alkuun. Ensimmäinen väittely, siis tämä Le Carcan des Anciens et des Modernes, jossa keskusteltiin siitä, että onko 1600-luvun lopussa, siis onko antiikki yhä edelleen esikuvallista vai onko modernilla kulttuurilla kyky ylittää antiikin saavutukset. Eli tämä on ensimmäinen keskustelu, jossa tuli edes sellainen vaihtoehto esille, että nykyaikana kyetään parempiin saavutuksiin kuin antiikissa. Ja se kertoo, että se 1600-luvun lopussa, joka taas tarkoittaa sitä, että esimerkiksi 1500-luvulla pidettiin itsestäänselvänä, että antiikkia ei pysty ylittämään kulttuurillisessa saavutuksessa. Shakespeare on siitä hyvin tyypillinen esimerkki. No, tässä siis kysymys oli siitä, että pitäisikö taiteilijoiden, kirjoittajien, tieteilijöiden lähinnä pyrkiä imitoimaan antiikin saavutuksia, rakentamaan korkeita niiden pohjalle, vai voidaanko kyetä parempiin saavutuksiin kuin mitä antiikissa on kysymys. Tästä näin täältä Wikipediassa tästä keskustelusta. Eli tuossa te näette sitä, voitte Wikipediasta katsoa sitä taustaa, jos haluatte. Ja se keskustelu laajeni sitten myös, että lähtökohtaisesti se koski myös tiedettä. Että mehän pidetään itsestäänselvänä jopa, että tiede edistyy toisin kuin taide, mutta samanlaista eroa ei ollut tässä, että se koski se antiikin esikuvallisuus koski yhtä hyvin tiedettä, politiikkaa, filosofiaa kuin muitakin aloja. Ja se mikä tässä oli tässä antiikkisen position taustana oli idea se, että antiikki on esikuvallista, mutta sen taustaoletuksen varassa, että ihmisluonto pysyy samana. Jos mietitään vaikka historiankirjoitusta, niin historiankirjoitus rakentunut oikeastaan kahdenlaisen ajatuksen varaan. Yksi on niin sanottu pelastushistoria, joka lähti liikkeelle siitä, että Jumala on maailma, sitten tulee Jeesus ja Jeesus tulee joskus takaisin. Se oli sellainen ajatus, jonka avulla luotiin rakennehistoriaan. Toinen tapa tehdä historiaa oli se, että kerrottiin moraalisesti opettavia tarinoita. Ja nämä tarinat oli, jos ajatellaan, miten historiaa opetettiin, niin jonnekin 1700-luvulla asti, niin se oli äärimmäisen dominoimasti antiikkiin liittyviä tarinoita, jos seikkaili Katiliinat ja Keesarit ja kaikki muut. Ja tämä on itse asiassa tietysti se, mikä poikkeaa sitten nykypäivästä, se nimenomaan se, että ihmisluonto on sama, mutta ihmisluonto sekä hyvyydessä ja pahuudessaan niin tulee parhaiten esille antiikin tarinassa. Ja se, mitä me huomataan nyt tästä modernistien väittelystä, että yleensä tällaisessa väittelyssä on se ongelma, että me kuvitellaan, että nämä positiot on symmetrisiä, että meillä on yksi mittapuu ja sitten toinen on teesi A ja toinen on antiteesi. Mutta se, mikä tässä ei toteutunut aikaan, nämä positiot ei ole symmetrisiä, koska jos puolustettiin modernia, niin lähdettiin liikkeelle siitä ajatuksesta, että kulttuuri voi edistyä. Kun taas antiikki tarjosi esikuvia, joka tuo ihmisluonnon esiin. Eli truth is historical, later generations inevitably know more. Eli tämä teki heti sitten saman, että kuviteltaan, että tässä on kaksi erilaista positiota, mutta sitten kun me tarkemmin katsotaan, niin huomataan, että ne ei perustukaan samanlaisille oletuksille, vaan tämän modernin position puitteissa tuli esille edistyksen ajatus. No mistä se kiisteltiin oli kirjallisuus, myös tiede, josta puhutaan kohta lisää ja niin edelleen. Nämä nyt ei sano hirveästi nämä nimet nykyään ja voidaan mennä eteenpäin. Shift towards historical consciousness, siitä puhutaan kohta enemmän, eli siirtymä siitä, että jos moderni voittaa, niin silloin syntyy idea edistyksestä, eli siitä, että me voidaan toimia paremmin, kun taas jos antiikkiset voittaa, niin silloin lähdetään liikkeelle siitä, että mitään varsinaista edistystä ei ole, vaan edistys on korkeintaan sitä, että imitoidaan paremmin antiikin ajan toimijoita. No tosiaan tästä myös sanon, että koko antiikkinen kuva oli lähtenyt siitä, että ihmisluonto on sama ja ihmisluonto artikuloituu parhaiten antiikista tuntuissa esimerkkeissä. Sekä hyvässä että pahassa, siis antiikkiset toimijat myös oli ilkeydessä historiallisia esimerkkejä ja kaikkea muuta.
Ja tää, niin kun, tässä suhteessa nämä positiot oli siis niin kun, epäsymmetrisiä, että modernistien mukaan lähti niin kun liikkeelle tämä ajatus edistyksestä, eli siitä, että kehitys on dynaamista ja menee eteenpäin. Mutta tavallaan niin kun nyt se, mitä mä teen tässä, on se, että mä niin muutan tätä keskustelun asettelua sikäli, että mä näen, että mitä jos tää, niin kun, myös tämä niin antiikkinen positio esitetään eräänlaisena dynaamisena positiona. Ja tämä nyt on se tavallaan se mun uusi ajatus. Eli moderni positio oli lähtökohtaisesti dynaaminen, koska se perustui edistykseen. Antiikkinen positio oli lähtökohtaisesti jotain sellaista, joka perustui pysyvään ihmisluontoon, josta niin kuin antiikki tarjoaa parhaat eksemplaarit. Ja mä muutan nyt tätä keskustelua siten, että mä muutan sen antiikkisen positionkin eräänlaiseksi dynaamiseksi positioksi ja katsotaan, että minkälainen positio se siitä näkökulmasta on. Eli olemassa olevassa keskustelussa on more precise on the modern theory was dynamic ja edistyksellinen not the science one. Nyt tämä liittyy siitä, kun me puhutaan niin dynaamisesta positiosta, niin se kaikkein keskeisin kysymys liittyy siihen, että jos me mietitään niin orgaanista kehitystä, tai mitä tarkoittaa, niin kuin kreikkalaiset tarkoitti fyysiskäsitteillä, siis kreikkalainen, mistä tulee meidän luontokäsite, liittyy johonkin sellaiseen, joka kasvaa omasta voimastaan käsin. Esimerkiksi orgaaninen kasvu on hyvä esimerkki siitä, että kasvi tarvitsee ravinteita ja vettä, mutta se kasvi niin kuin omasta voimastaan kasvaa eteenpäin. Se oli kreikkalainen fyysisajatus. Ja nyt me kysytään tässä, että kumpi nyt on lähempänä kreikkalaista fyysistä. Siis siitä, että joku omilla voimillaan, inherenteillä voimillaan, organisilla voimillaan kasvaa, niin kumpi on niin lähempänä luontoa tavallaan? Edistys vai regressio? Progressio vai regressio? Eli me nyt muutetaan nämä molemmat positiot dynaamisiksi. Eli kysytään, että onko progressio vai regressio enemmän asioiden luontoon liittyvä tekijä, luontoon eli fyysikseen liittyvä tekijä. Ja kumpi näistä positioista, progressio vai regressio, on enemmän asioiden luonteessa, enemmän luontainen asioille ja kumpi on sitten tavallaan ulkoisten voimien avulla tuotettua. Mietitään esimerkiksi sitä, että meillä on vahva intuitio siitä, että orgaaniseen maailmaan kuuluu luontaisesti edistys siinä suhteessa, että siemen kasvaa vaikka puuksi. No sitten me ajatellaan esimerkiksi sitä, että tieteeseen liittyy jotenkin luontaisesti edistys. Se tarkoittaa sitä, että me ajatellaan, että tiede vaatii rahoitusta, mutta rahoittajat pysyköön erossa siitä tieteestä, että tieteellä on luontainen taipumus kasvaa, joka on kaikkein muuten kuin tavallaan ilmiselvää, joka tarkoittaa, että me ajatellaan tiedettä ikään kuin orgaanisena kehityksenä. Että se tarvitsee ulkopuolisia vaikutteita, niin kuin laboratorioita ja rahaa, mutta varsinaisesti se kasvu johtuu siitä, että tieteilijät jätetään rauhaan, eikö niin? Eli no, sen mä sanonkin, että tavoitteena on uudelleen tulkita debattia. No siis sillä tavalla, että historiallisena tosiasiana voidaan sanoa, että moderni voitti siinä suhteessa, että yhtäältä antiikki ei ole enää samassa esikuvallisessa asemassa kuin se oli aikanaan, se on vain yksi aikakausi muiden joukossa. Ja toinen lähtökohta on se, että meillä on taipumus esimerkiksi tarkastella tiedettä edistyksen kautta. Se on sellainen mindsetti, joka on kulttuurissa dominoiva. Voidaan meidän sanoa siitä siis sillä tavalla, että tällaiset aatteet ovat dominoivia ja ne on dominoivat meidän ajattelua riippumatta siitä, että onko se perustuu se mihinkään ontologiseen fundamenttiin tai niin edelleen. Sekin periaatteessa riittää mulle. Mutta periaatteessa, jos me mietitään, että mitä me sitten tarkoitetaan edistyksellä, niin tämä jako on sellainen, mihin palataan myöhemmin. Yhtäältä me voidaan sanoa, että joku tieteenala kehittyy, jolloin se tarkoittaa sitä, että se kehittyy tavallaan tieteen sisäisin kriteerein. Toinen tapa ajatella edistystä on se, että me voidaan sanoa, että okei, että joku tieteenala edistyy, mutta millä tavalla se tekee maailmasta sitten paremmin. Miettikää vaikka jotain ekologista kriisiä tai muuta teknologian ei aiottuja seurauksia tai niin edelleen. So what is, ja nyt katsotaan siis se idea siitä, että mä käytän nyt entropiateoriaa tuodakseni ymmärrettäväksi sen, että minkälaiseen kehikkoon se keskustelu edistyksessä sijoittuu. Että onko edistys yleensä mahdollinen. Ja siihen mä käytän entropian teoriaa.
Mä luulen, että toi on niinku sen verran niin perusidea monille tuttu, mä käyn perusidean läpi, niinku, mitä entropialla tarkoitetaan. Ja tämä nyt on se, itse asiassa kun puhutaan edistyksestä tai regressiosta, niin tämä on se luonnontieteellinen tausta, jonka sisällä me silloin liikutaan. Ja mun mielestä pitäisi liikkua. Siis se, joka määrittelee, siis entropia tavallaan määrittelee edistyksen ja sen mahdollisuuden. Ja tämä on niinku se niinku tavallaan se luonnontieteellinen periaate, mikä liittyy edistyksen idean takana. Siis se mun idea on nyt se, että mä niinku tulkitsin tämän entropia-idean kautta myös kulttuurillista kehitystä, enkä ainoastaan sitä, mihin se alun perin liittyy. Eli entropiateoria sanoo, joka on niin luonnontieteellisesti hyvin väkevästi todistettu, sanoo, että niin kauan kun meillä on suljettu systeemi, niin kehitys kulkee kohti suurempaa epäjärjestystä. Ja toinen teesi on se, että kaikki järjestys, mitä luodaan, niin kuin siitä maksetaan hinta, joka on se, että luodaan ympäristön epäjärjestystä. Mutta tämä periaatteessa niin määrittelee meille nyt siis eräästä näkökulmasta, että mitä on edistys, jossa äsken puhuttiin siitä, että onko se subjektiivista, onko se objektiivista, tai liittyykö se maailman niin kuin olemassaoloon sinänsä vai liittyykö se puhtaasti niin kuin ideoihin, siis tämä klassinen subjektiivisuus, objektiivisuus. No tässä määritellään, mitä edistys tavallaan on. Se on järjestyksen luontia, joka tuottaa ympäristönsä epäjärjestystä. No tavallaan, mutta jos miettii vaikka jotain tieteellistä tutkimusta, joka pyrkii siis paljastamaan jotain universumin salattuja mekanismeja, jotka sitten voidaan tieteen keinoin todistaa, mutta että jos meillä on oletus, että kaikki maailmankaikkeus pyrkii kohti entropiaa, eli kohti epäjärjestystä, niin eikö ne ole vähän ristiriitaiset käsitykset, että meillä on tiede, joka pyrkii siis löytämään jotain järkeviä mekanismeja. Mutta siis mä tuun puhumaan tästä asiasta. Okei, mä tuun just puhumaan. Okei, Skipataan. En mä skipannut, vaan mä Ei, mä skippasin. Tuossa myöhemmin. Ja tietysti niin kuin informaatioteoriassa siinä on monta alun perin entropia-teoria lähti liikkeelle siitä, kun tutkittiin, tuli höyryveturit ja tutkittiin höyryveturien niin kuin tehosuhdetta. Me tiedetään se, että esimerkiksi sähkömoottorista niin tehosuhde on 90%, kun taas höyryveturissa niin suurin osa siitä, mitä se tuottaa, kun se poltetaan kivihiilisen veturissa, menee lämmön tuottamiseen eikä se niin kuin masinan kuljettamiseen eteenpäin. Se osa, mikä menee masinan kuljettamiseen eteenpäin, ehkä 10-15%, dieselmoottorissa se on niin kuin 30%. Loppu on esimerkiksi lämpöenergia tai muuta, kun taas sähkömoottori on tässä ylivoimaisesti tehokkain. Ja sitten toinen on informaatioteoria, eli siitä, että kun lähetetään viestiä, niin kuinka suuri osa siitä niin menee järkevästi tulkittuna perille ja kuinka moni niin osa siitä hukkuu matkalla. Mutta se koko idea on nyt siis se koko kysymyksen asettelu tässä on nyt se, että voidaanko tätä tutkia esimerkiksi tieteeseen tai muuhun ja niin edelleen. Eli pitää niin odottaa sen hetki siitä. Ja entropialaki tarkoittaa samaa kuin toinen termodynamiikan toinen peruslaki. Oliko se ensimmäinen laki muistaakseni se, että energia häviää vaan muuttaa muotoa, jos se väärin muista. Ja tämähän tietysti se kysymys sitten niin kuin yksi niin kuin sovelluksen kohde on kosmologia. Siis idea siitä, että jos meillä on universumi, niin tämähän on aika tragedinen positio, siis uni tarkoittaa yksi. Et jos meillä on universumi, niin se tarkoittaa sitä, että ei ole mitään sen ulkopuolella, joka vaikuttaisi siihen systeemiin, niin universumi tarkoittaa sitä, että sillä on ainoastaan yksi mahdollinen tulevaisuus. Siis meidän maailmalla on yksi mahdollinen tulevaisuus, joka on lämpöpuolella. Eli systeemit tuovat maximum disordered equilibrium. Ja nyt tietysti on ensin, kun katsotaan kosmologisesti, jos meillä on niin universumin teoria, niin se johtaa siihen, että on ainoastaan yksi tulevaisuus, joka on lämpökuolema. Ongelmana näissä multiversumeissa on tietysti se, että heti jos nämä todellisuudet vuorovaikuttaa keskenään, niin sittenhän ne muuttuu universumiksi. Mutta siis periaatteessa kahvikuppi muuttuu kylmäksi, jos sä pidät sitä huoneenlämmössä. Ja toinen on se, että mikä itse asiassa on myös entropiateorian tuotosta on se, että entropiateorialle ensimmäinen teoria, joka 1800-luvulla todisti sitä, että ajalla on suunta. Ja tätä harvoin ajatellaan, että jos me ajatellaan esimerkiksi newtonilaista maailmaa, joka on sellainen, missä me normaalit ihmiset elätään, joka on kolmiulotteinen ja voidaan määritellä suora viiva, kun se perustuu euklidiseen geometriaan, niin siinähän periaatteessa me voidaan ennustaa yhtä hyvin taakse kuin eteen.
Se on siis newtonalaisen maailman niin kuin nämä 3 liikelakia, jatkuvuuden laki, voima- ja vastavoiman laki. Se on tyypillinen esimerkki maailmasta, jossa niin kuin ei ole periaatteellisesti eroa siitä, että ennustat sä eteenpäin vai taaksepäin. Mutta menneisyyttä sä voit havainnoida, Kyllä. Siis, lähtökohtaisesti menneisyyttä sä voit havainnoida, niin on täysin symmetrisiä, mutta lähtökohtaisesti siellä on niin eroa. Kun taas entropia tuottaa sen, että ajalla on suunta, siis se tuottaa sen, että ajalla on suunta, ja se niin kuin tavallaan luonnontieteellisesti perustelee sen idean, että meillä on kehitys. Me puhuttiin siitä, että tavallaan niin mikä on edistys, että se liittyy niin kuin yhtäältä meillä on kehityksen idea ja sitten siihen liitetään niin kuin arvottavaa. Edistys on arvottavaa kehitystä, samoin kuin epäedistys, retrogressio on arvottavaa kehitystä. Mutta lähtökohtaisesti niin kun entropiateoria perustelee kehityksen sillä tavalla, että se tekee niin kun se todistaa ajan nuolen olemassaolon sitä kautta, että on tiettyjä prosesseja, jotka menee niin tiettyyn suuntaan. Muna voi rikkoa, mutta sitä niin rikottua munaa sä et saa munaksi. Mutta mä sanon, niin siis, nyt kun me ruvetaan soveltaa tätä entropiteoriaa kulttuurikehitykseen, niin kuin tuossa Ilkka kysyi, että miten sitä voi soveltaa tieteeseen, kun tiede on kulttuurillinen systeemi. Eli miten me voidaan soveltaa siis teoriaa, joka alun perin selitti höyrykoneen toimintaa, teoriaa, joka selvittää tällaisen niin fysikaalisen maailman tosiasioita, niin silloin se avainkysymys kuuluu sitä, että voidaanko me sitä yleensä soveltaa, koska se teoria on sinänsä selkeä, se tarjoaa meille monia ideoita siitä, miten määritellään edistys, se määritellään järjestyksen luomisen kautta, se määrittelee kehityksen, joka tarkoittaa ajan nuolta, niin silloin se avainkysymys tietysti on se, että voidaanko me soveltaa sitä niin kulttuurillisiin instituutioihin, kyllä vai ei. Ja jos me voidaan soveltaa sitä kulttuurillisiin instituutioihin, niin esimerkiksi taiteeseen tai tieteeseen, niin silloinhan me niin ollaan tavallaan saavutettu jotain. No, tässä menisi muuten liian kauan, niin mä sanon yhden asian siitä, joka koskee nyt sitä, että millä ehdoilla ja miten me voidaan ylipäätänsä soveltaa entropiateoriaa niin kulttuurilliseen maailmaan. Niin tämä on hyvä pitää mielessä, siis yksi kummallisimpia ajatus niin vääristymiä nykykulttuurissa on sellainen ajatus, että tiede perustuu metafysiikalle. Mitä se tarkoittaa? Jos esimerkiksi ihminen ajattelee, että maailmassa on ainetta ja henkeä, eikö niin? Se on yksi vaihtoehto. No sitten ihminen ajattelee, että jos maailmassa on ainetta ja henkeä, siis se on dualistinen positio, mä en ole dualisti, mutta mä käytän sitä vain esimerkkinä. Niin silloin ihminen ajattelee, että okei, että jos sulla on teoria, joka selittää ainetta, niin sitten se ei voi selittää henkeä. Ja tämä tarkoittaa nyt sitä loppujen lopuksi, että tiede perustuu niin kuin metafysiikalle. Ja taas sikäli kummallinen ajattelurakennelma, että tätä puolustaa nimenomaan ihmiset, jotka pitää niin kuin itseään tieteen puolustajana. Ja jos on näin, siis mä puhun tästä sen takia, että jos on näin, niin sehän tarkoittaa, se on sitä, että entropiateoria ei voi soveltaa kulttuuritutkimuksen aloille, koska sen alkuperäinen sovelluskohde liittyy niin kuin fyysiseen maailmaan ja muuta ja näin edelleen ja näin edelleen. Ja siis tämä niin kuin siis on idea siitä, että jos me esimerkiksi ajatellaan, että koko maailma toimii mekaniikan lakien pohjalla, että ajattelukin on eräänlaista aivojen mekaaninen systeemi. No silloin sä ajattelet tietysti sitä, että sä voit mekaanisesti selittää ajattelua. Mutta jos sä ajattelet, että ajattelu on jollain tavalla mekaniikan lakien ulkopuolella, esimerkiksi se, että on niinku aine, mieli ja aine, sä niinku erotat mielen aineesta. Minä en tee niin, mutta jos sä teet niin silloin sä lähtökohtaisesti sanot, että mekaniikan teoriat ei voi selittää niinku mielen toimintaa. Ajatelkaa, kuinka jännästi tällainen maailma niinku ohjaa meidän ajattelua. Mutta tämä perustuu itse asiassa niinku käsitykseen tieteestä suljettuna systeemiä. Siis suljettuna systeeminä sillä tavoin, että sulla on ensinnä, sä päätät sun metafysiikasta esimerkiksi se, että maailma koostuu hengestä ja aineesta. No siitä seuraa se, että jos sulla on teoria, joka selittää ainetta, niin se ei voi selittää henkeä. Eli se on tällä tavalla suljettu systeemi. Ja mä väittäisin, että jos kysytään kadunmieheltä, niin yhä edelleen suurin osa ihmisistä ajattelee tämä mindsetin pohjalta. Että loppujen lopuksi me jollain metafyysisellä tavalla pilkotaan maailma, ja sen jälkeen me tiedetään, mihin teorioita voi soveltaa. Ja jotta me voitaisiin entropiaa järkevästi soveltaa kulttuurisen maailmaan, niin meidän täytyy päästä ulos tästä, eikö niin? Siis tästä suljetun maailman käsityksestä, closed view science. Mikä se toinen vaihtoehto sitten on? No siis antipositiivismi. Mä kerron just mikä se on, se open view science. No tää on nyt se, mitä mä sanon tuossa äsken, however, when we postulate the world as a
a priori ontologically structured, we are referring to here to metaphysics. Eli maailma jakautuu kahtia vaikka niin henkeiseen aineeseen, jos sulla on teoria, joka selittää ainetta, niin se selittää henkeä. Eli we know in advance. Tämä on nyt se suljettu ja avoimen tiedekäsityksen ero. Suljettu käsitys sanoo, että me tiedetään ennen kuin me ruvetaan teoriaa selittämään, että mihin sitä periaatteessa voi selittää. Se on suljettu käsitys, niin kuin closed view science. Eli joku keksi teorian ja sitten tyypit on sitä mieltä, että ne on valmiiksi tietää, että ai tää on fysiikan teoria, no eihän sitä sitten voi selittää historiaa. Tai niin edelleen ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli science is subservient to metaphysics. Ja mikä se open view sitten on? Tämä on niin filosofi Nancy Cartwright, joka on kirjoittanut hienoja kirjoja tästä, sanoi. Se suora lainaus, mutta hän sanoi suurin piirtein, no mä en löytänyt sitä suoraan lainasta. If you claim that chemistry is only applied physics, tai miksei me voitaisiin soveltaa, niin pistää entropiateoriaa tuohon tilalle, eikö niin? Tässä mun esimerkissä. If you claim that chemistry is only applied physics, eli palautuu fysiikkaan, then you must apply only physical models to make sense of chemical phenomena. Vähän samalla tavalla kuin me käytetään nyt entropimalleja selittääksemme kulttuurin. We use entropical models to explain cultural phenomena. Eli sä voit sijoittaa tähän niin kuin entropic models ja tähän sä voit sijoittaa cultural phenomena, niin sä saat sen täsmälleen saman tuloksen. If you claim that chemistry is only applied physics, then you must apply only physical models to make sense of chemical phenomena. Otherwise you speak nonsense. So once you provide a model, only then we find out what to make out of it. Only then I am in a position to agree or disagree. No, se mitä mä nyt tässä teen. Once you provide a model, only then we find out what to make out of it. No sitä mä nyt tässä yritän just tehdä. Eli entrooppinen malli tulee tähän tilalle ja sitten me katsotaan, että miten sä pystyt sen avulla sitten tekemään selville, saamaan selville, että voiko sitä selittää kulttuuriin tai kulttuuriseen kehitykseen tai edistykseen. Ja mitä se edistys tarkoittaa, niin tulee siitä puhumaan vielä lisää. Eli here science is open-ended, not subservient to metaphysics. Metaphysics here refers to outdated science that is transformed into dogma. Siis sitähän se on. Siis esimerkiksi sitä, että maailma koostuu aineesta ja mielestä. No sehän on vähän niin kuin ikivanhaa tiedettä, mutta yhtäkkiä kun tulee uusia tutkimuksia, se katoaa mihinkään, vaan se siirtyy, se vaan niin tavallaan menee toiseen huoneeseen ja sitten sitä kutsutaan metafysiikaksi, joka ohjaa tutkimusta. Mutta siis sehän niin oikeastaan siitä, koska ihmiset on opetettu ajattelemaan sillä mallilla ja sitten sen takia kun meillä on se kaava ajatella, niin ei pysty näkemään mitään tietoa muulla tavalla. No sepä se, mutta tämä on hirveän suuri ongelma meidän kehityksessä. Mä ajatellaan niin kuin tällä tavalla, että jos mä kertoisin tästä luennon, mä oon kertonutkin tästä luennon otsikosta, niin hirveän moni ihminen sanonut, että se voisi selittää niin kulttuurikehitystä tuon mallin kautta, koska se koskee, tämä entropiateoria koskee höyryvetureita ja se koskee niin fysikaalisen informaation välittymistä ja muuta, niin siinä tulee esille se, niin kuin, millä tavalla se dogma niin tuosta niin suljetustieteen kehityksestä tulee, tämä hypätään yli. Tämäkin hypätään yli. No oikeastaan mä oon pikkuhiljaa opettelemassa tässä jo, mutta mä niin kuin, näitä esimerkkejä voisi olla paljon, mutta nyt me päästään siis siihen, ehkä vastaan niihin kysymyksiin tai huomioihin, mikä tässä, ja mä oon pysynyt aika hyvin, kauas mä oon puhunut. 32 minuuttia. No niin, joo, no sit mulla oli tavoitteita päästä tuollaiseen 40 minuuttia, eli mulla on aika hyvin aikataulussa itse asiassa, mä oon aika oikealla tavalla hypännyt. No nyt tulee itse asiassa, tässä nyt ehkä toivottavasti käsitellään niitä vastaväitteitä tai kysymyksiä, mitä liittyy niin kuin edistyksen määrittelyyn ja kehityksen määrittelyyn, tai siihen, että onko niin, että positio 1 on se, sanotaan sitä, että se väkevä positio oli se, että retrogressio, eli epäedistys ja edistys, progressio ja mikä se regressio on? Regressio on niin voimakkaasti yhdessä, että sä pystyisi erottelemaan niitä toisistaan. Mutta se on hyvin erilainen positio kuin sanoa se, että ne kuuluu luontaisesti yhteen, koska jos ne kuuluu luontaisesti yhteen, niin sä kuitenkin niinku erotat ja tunnistat ne erilaisena ilmiönä. Sä vaan sanot, että ne kuuluu yhteen, eli ne on hyvin kaksi erilaista positiota. Katsotaan nyt, siis tää on niinku yksi sovellus, mietin pitkään, mitä sovellusta mä tuossa käytän ja niin monia muitakin, mutta siis otetaan niin August Comtein no häntä, kuka nyt tähän mennessä kutsun häntä entrooppiseksi ajattelijaksi? Mä kutsun, koska hän ymmärsi mun mielestä yhden ajatuksen niin kuin oleellisesti, mitä muut ei ymmärtänyt, tai kirkkaammin, selkeämmin ja paremmin. Onko Comtein itse asiassa tyyppi, jota pidetään yhtenä niin sosiologian perustaja-isänä?
niin kuin Max Weberin ja Emil tai Monsieur Durkheim saksalaisten Durkheemin ohella. Tosin hän edusti aikaisempaa sukupolvea, siis restauraation. Monsieur Comte oli ranskalainen, edusti restauraation aikakautta eli Ranskan vallankumouksen jälkeistä aikakautta. Hän on monimuotoinen, mutta yksi hänen niin tunnetuin teoriansa on se, että kulttuurikehitys tai edistys, ja nyt me päästään just siihen problematisoimaan, mikä loppujen lopuksi on edistystä ja mikä muu. Ja se jakautuu 3 vaiheeseen. Uskonnollinen vaihe, on metafyysinen vaihe ja on tieteellinen kehitysvaihe. Ja nämä niin väistämättä nämä on pakko käydä tässä järjestyksessä läpi. Siis tämä on niin klassinen kehitysteoria, vähän sama kuin Piagetin niin kehityspsykologia, että joku lapsi on niin aikaisemmin tässä tietyssä vaiheessa, mutta se kehitys kulkee niin väistämättä tiettyjen vaiheiden läpi, että sä et voi hypätä niin esimerkiksi Piagetin kehitysteoriassa. Siis kun lapsi niin oppii sitä ja sitä ja sitä, niin se ei voi hypätä yhtään vaihetta yli, että niin tällaisia tavallaan, niin mitä mä puhun sisäisestä kehityksestä, niin se liittyy tähän comtelaiseen, että sä voit nopeuttaa sitä kyllä, mutta et sä aina käy väistämättä samat vaiheet läpi. Each stage corresponds to a specific mode of explaining the world. No tästä on DeepSeek teki, mulle se sitten mainita tässä alussa jo, mitä nämä 3 vaihetta on. Mutta on siis uskonnollinen, metafyysinen ja tieteellinen vaihe. No tää on niinku, no okei, siis niin kuin mä sanon, mulla on vähän kiire tuossa, mä pyysin DeepSeekin tekemään kalvot, niin tää on niinku theological, mutta yleensä Suomessa on käytetty uskonnollinen vaihe, tai niinku fictious vaihe, joka viittaa niinku enemmän siihen, että kulttuuri ei enemmän rakentunut, ei teoreettisille periaatteille, vaan niinku mielikuville joku tällainen ajatus niinku myyttisestä kulttuurista tai muuta. Ja tää on niinku se klassinen, mitä löytyy niinku myöhemmin antropologiastakin, siis tällainen idea, että meillä on niinku henkiolentoja löytyy mistä tahansa ja on saunaton työ ja kaikkea muuta ja tällaista. Mutta minua kiinnostaa enemmän kiinnostaa tässä, että toki siis huomataan 1800-luvulla kehitetty, että ei pidä nyt sillä tavalla ajatella, että meneekö tässä kaikki oikein, ei varmasti mene kaikki oikein. Mutta se niinku perusero metafyysisen ja tieteellisen vaiheen välillä meitä kiinnostaa enemmän. Mutta siis se, että todellisuudessa löytyy henkiolentoja, maailman sielullinen ja niin edelleen. Mutta sitten se toinen vaihe on metafyysinen. Ja metafyysinen tarkoittaa siis sellaista ajattelumallia, jossa me uskotaan kuitenkin tällaisiin niin kuin olemuksiin ja periaatteisiin. Me uskotaan olemuksiin ja periaatteisiin. Yksi ehkä niin kuin historiallinen niin kuin klassinen esimerkki on tästä, kun Isaac Newton sanoi, niin kuin, mikä ero tulee metafyysisessä ja tieteellisessä vaiheessa. Isaac Newton sanoi Principia Mathematica, Filosofia ja Naturalis-teoksessa johdannoksessa tämä klassisen lauseen, että hypoteeses non fingo. Minä en tee hypoteeseja. Ja Newtonin idea oli se, että nämä hypoteesit nyt on jotain, joka liittyy metafyysiseen vaiheeseen, kun taas ei tieteelliseen vaiheeseen. Koska Newtonia syytettiin siitä, että gravitaatio on qualitas occulta. Siis että miten voi niin periaatteessa, että kappaleet on niin helkkari kaukana toisistaan, niin miten ne voi ottaa vuorovaikuttaa, kun tuohon aikaan uskottiin, että vuorovaikutus niin perustuu sellaiseen fyysiseen kontaktiin. Niin Newton sanoi, että itse asiassa se mitä hän on tekemässä on tässä, että hän kuvaa. Tämä on se Newtonin pointti. Hän kuvailee, gravitaatio on jotain, jota Newton kuvailee. Hän ei vastaa kysymykseen miksi. Tämä on se metafyysisen vaiheen perusidea, että vastataan kysymykseen, miksi joku tapahtuu ja miksi kysymys itse asiassa on hyvin lähellä sellaisia 2 ideaa, jotka on olemus ja telos eli päämäärä. Yhä edelleen kun me selitetään ihmisen toimintaa, niin miksi kysymys vastaa sitä, että mitä sä olet tavoittelemassa, mikä sun päämäärä on. Ja metafyysisessä vaiheessa niin ajateltiin, että tässä suhteessa yhä edelleen niin todellisuus on niin pikkusen ikään kuin henkinen tai ihmisen kaltainen. Että aristoteellisessa ajattelussa esimerkiksi ajateltiin, että kivi tippuu maahan, koska se on tietty luonnollinen paikka. Ja sen takia jo voidaan vastata, että miksi kivi tippuu maahan, koska se haluaa olla, lainausmerkeissä se haluaa olla niin kuin tietyssä paikassa. Tai pyrkii siihen. Tai pyrkii tai haluaa, kun taas tieteellinen vaihe on se, että se kuvaa. Siis se on yhä edelleen, niin mun mielestä se on suurin piirtein oikea teoria tässä Comtella, siis että tieteellinen, luonnontieteellinen kulttuuri rakentuu deskriptivismin varaan. Ei siihen, että kysytään miksi, vaan kysytään miten.
Siis matemaattiset, jos ajatellaan, että mihin me vastataan, kun meillä on maailman niin hienoja matemaattisia yhteyksiä, niin mihin me niitä tarvitaan? Me tarvitaan niin kuvaamaan miten prosessia, kaikki funktiot, kaikki muut, eikä me vastata enää niin siihen miksi-kysymykseen. No tästä niin social form, siihen menee tarvitse niin puuttua, mutta niin, tässä sanotaan, että first cause is not empirical cause. Eli niin kuin aristoteellisesti, että asioilla on oma paikkansa todellisuudessa ja ne pyrkii olemaan siinä paikassa, missä niiden kuuluu olla. Ja tätä kautta niin tulee se tieteellisen vaihe, että only observable regularities and laws, no absolute origins of final causes. Final causes tarkoittaisi sama kuin teleologia, eli sitä, että selitetään jotain niin päämäärän kautta. Eli tämä on niin deskriptivistinen positio. Kuvataan ilmiötä niin kuin Isaac Newtonin hypoteeseissa non fingo. Minä en tee hypoteeseja. Eli Comten kielellä Newton sanoo, minä en selitä asioita metafyysisesti. Eli observation, experiment, comparison, prediction. Ja huomaa, tämä on tietysti se, mikä luonnontieteen, minkä takia luonnontieteitä pidetään niin kuin lainausmerkissä parempina tieteinä kuin vaikka yhteiskuntatieteitä on siihen, että se pystyy ennustamaan, eikö niin? No mä nyt en sano, että on se, että on luonnontieteet huonompia kuin parempia tieteitä, mutta tähän se idea perustuu, kun väitetään, että on parempia tieteitä. Ja ennustaminen puolestaan puhuu siitä, että ennustaminen puolestaan liittyy nimenomaan siihen miten-kuvaukseen. Siihen, että se kuvaa, että miten joku asia tapahtuu, se pystyy ennustamaan. Ja sitten tietysti on luonnonlaboratorio, ja sitten on ainoa siis ihmisen tekemä laboratorio, jonka idea on nimenomaan se, että me eristetään se muusta maailmasta, joka mahdollistaa sen selittämisen. Ja tämä on tietysti tieteen tutkimuksessa iso kysymys se, että sitä kutsutaan hienolla nimellä standardisaatio. Että kun sä labrassa löydät jotain, niin sehän vielä perustuu se oletus, että se maailma toimii sen labran ulkopuolella vähän samalla tavalla. Ja se on tietysti oletus, että loppujen lopuksi toimiiko se vai eikö se toimi. Ja jos toimii, niin minkä takia se toimii? Et monestihan on niin kunnolla tunnettu tieteen tutkija sanoi, että maailma toimii labran ulkopuolella laboratoriomaisesti, jos sä teet sen laboratorion kaltaisen, niin sitten se toimii. Sitten se toimii, mutta siis se johtuu siitä. Mutta siis idean se savoir pour prévoir, siis prévoir on ennalta nähdä, eikö niin? Ja se tarkoittaa siis ennustamista. Tiedämme, voidaksemme nähdä ennalta, näemme ennalta, eli ennustamme kyetäksemme. Siis puhua tarkoittaa siis kykyä, ihmisen kykyä toimia ja saavuttaa jotain. No niin. Mutta noihin esimerkiksi tekoäly toimii tällä hetkellä, noin laajat kielimallit. Niin, että se ennustaa vain seuraavan sanan. Niin kuin, että sehän on just se. No niin, mutta niin kuin DeepSeek tuossa on sitten kääntänytkin no to predict to okei. Mutta mä lopetan tässä nyt niin muutaman huomioon tästä niin kontekstista, kerron miten se liittyy tuohon niin aiemmin puhuttuun. No tätä me ei tarvita. No tuolla mä sanoin aikaisemmin, että se on näissä systeemissä niin Piaget kehityspsykologia ja muuta, niin nämä on kaikki se, että skippaus, että kehitystä voidaan nopeuttaa, mutta yhtään vaihetta ei voi skipata. Se on vähän niin kuin orgaaninen kasvu, että sulla eka pitää perhonen tulee, sulla eka pitää olla se toukka ja muu, eikö niin? Sä et voi saada valmista perhosta ilman sitä toukkavaihetta, niin nämä on niin samalla tavalla niin vääjäämättömiä kehitysvaihetta. No tämäkin mä sanon, siis lähtökohtaisesti metafyysinen vaihe on se, että kysyttiin why, ja me huomattiin siihen, että se why me ei usein huomatakaan, niin minkälaisia taustaoletuksia why-kysymyksellä on. Että millä tavalla se on sidoksissa, se tarkemmin ruvetaan ajattelemaan tällaisia asioita kuin olemus tai päämäärä tai muuta. Ja sitten jos me kuvataan systeemien tieteellisessä vaiheessa, niin se on tietysti how-kysymys, se ei ole enää why-kysymys. Mutta siis nyt me päästään siihen loppukeskusteluun. Eli jos me nyt ajatellaan sitä, että kyllähän joku voisi väittää, että me menetetään jotain todella tärkeää, jos me ei pystytä kysymään enää why. Että sellaiset kulttuurit, jotka ei katso luontoa siitä näkökulmasta, että ne pystyy vastaamaan why-kysymykseen, niin kyllä se on ihan fair assumption sanoa, että tämä on rikkaampia nämä kulttuurit monella tavalla. Siis kun meillä on hirveän voimakas tarve sanoa, että me ei menetetä mitään. Et kun se kulttuuri muuttuu metafyysisesti ja tieteelliseksi, niin me ei menetetä mitään oleellista. Ja tämä, mitä mä kutsun nyt entrooppisessa tietoisuudeksi, on just se, että Comte oli kuitenkin tietoinen siitä, että se normaali tapa ajatella se on se, että sä fokusoit vaan siihen, mitä me ollaan saavutettu sen uuden tavan myötä,
Mutta et se keskittyi siihen, että me myös hävitetään jotain niin kuin hyvin oleellista siinä matkalla, kun me ei pystytä. Ajatelkaa vaikka sitä, kuinka rikkaassa maailmassa elää jotkut niin sanotut alkuperäiskansat, jotka käy dialogia luonnon kanssa. Niin kyllähän voidaan sanoa, että niiden maailma on monella tapaa rikkaampi kuin meidän. Eli meidän pitää keskittyä huomioon suunnata siihen, mitä me ollaan menetetty, eikä vaan siihen, mitä me ollaan saavutettu. Ja se, kun me keskitytään, mitä on saavutettu, me jotenkin oletetaan se, että se uusi kehitysvaihe tarjoaa myös sellaisen kriteerin tarkastella niitä vanhoja, mutta se ei välttämättä ole niin. Okei, no sitten mitä Comte halusi tehdä, niin tässä kun päästään nyt ihan loppuun. Siis Comten jännä ajatus oli se, että kun mä sanoin, että Comte oli tietoinen siitä, että me myös menetetään jotain tärkeää, niin miten se tuli esiin sitten? Tämä oli se, mitä Ranskan vallankumouksen aikana kokeiltiinkin. Robespierre oli siinä yksi keskeisiä hahmoja. Mutta after developing the three stages, siis uskonnollinen, metafysinen, tieteellinen, Comte argued that science alone cannot provide moral unity. So he founded the secular religion of humanity. The object of worship is not God but Khan Etre. Ja tämähän oli Ranskan vallankumouksessa taisi olla se kirkko, mitä myös Robespierre oli perustamassa, palvottiin järkeä. Mutta tässä on, siis se mikä tässä on nyt äärimmäisen jännää on se, että tässä yhtyy kaksi tekijää, jotka tuntuu paradoksaaliselta. Yksi on se, että kun tätä nimenomaan tarvittiin tätä kirkkoa sen takia, että kun me oltiin siirretty siihen tieteelliseen vaiheeseen, koska kristillinen usko ja muut kirkot, kun ne edustaa sitä parhaimmillaankin teologia edustaa metafyysistä vaihetta tai sitten edustaa uskonnollista vaihetta, niin tämä oli nimenomaan ajan hermoilla. Et kun Comte ehdotti tätä, niin se nimenomaan oli kysymys siitä, mitä nykyaika tarvitsee, mutta samanaikaisesti ollaan paradoksaalisella tavalla totuttu anakronistiselta. Eli sillä tavalla, että tuodaan menneisyyttä nykypäivään. Niin tässä restrukturoidaan, niin uudestaan järjestetään maailmaa. Ja nyt kuitenkin se kirkko on tavallaan se, että kun Comte oli tietoinen siitä, että kun me luodaan tieteellisen vaiheen kautta uusi järjestys, niin mitä silloin luodaan ympäristöön? Luodaan järjestys. Epäjärjestystä eli entropiaa. Siis se idea on se, että kun meillä on se tieteellinen vaihe, niin maailma järjestetään uudelleen ja luodaan uutta järjestystä, mutta se entropiateesi oli se, että sitten samaan aikaan luodaan ympäristöön epäjärjestystä. Ja nyt, että mistä näkökulmasta käsin tämä kirkko sitten luodaan? Eli tavallaan, että kun ollaan luotu se tieteellinen vaihe, luodaan järjestystä maailmaan, että muutetaan miksi kysymykseksi, miten kysymykseksi, ja yhtäkkiä me rakennetaankin kirkkoa, me rakennetaan se, niin kuin me huomataan, että ei me pystytäkään sitä rakentamaan, koska se maailma, mikä me ollaan luotu, se tuottaa epäjärjestystä ulkopuolelle, ja nyt sä pitää rakentaa se kirkko, jonka saat se sellaisen maailman varaan, jonka sä oot just hajottanut palasiksi. Niin tää on se paradoksi siinä, että ja tää on mun mielestä on se Comten paradoksi, että tieteellinen maailma tuhotaan miksi kysymykset, tuhotaan Jumala, tuhotaan kaikki muut, ja meillä on vaan miten kysymyksiä, matemaattisia yhtälöitä. Sitten huomataan, että oho, me kuitenkin tarvitaan jotain, joka pitää jengin kasassa, ja sitten rakennetaan kirkkoa, ja me huomataan, että se on kummallisen utopinen idea, koska sä oot just tuhonnut sen maailman, mitä vaadittaisiin sen kirkon rakentamiseen. Niin entropic balance, mä siis kerron nämä englanniksi, että mä en tiedä, kuka tulee olla yleisössä. In entropic balance, the idea of this kind of church is pushed into environment where entropy increases. So what is a better way to articulate the entropic laws? So the truth question changes into questions of organization, niin niistä näkökulmasta rakennetaan. Mutta siis okei, siis tässä on viimeinen slaidi, mutta se idea on nyt se, että se mistä tässä on kysymys tietysti tulkintaehdotuksesta, eli mä tavallaan näitä comtelaisen systeemin rakensin sitä kautta ikään kuin siinä olisi kyse entrooppisesta ajattelumallista, jossa järjestyksen luominen väistämättä tuottaa epäjärjestystä, eikö järjestyksen luominen väistämättä tuottaa epäjärjestystä, ja se on sitten tavallaan se rakenteen kohtalo. Mä luen vielä yhden tuossa, mä luen tästä yhden ystävälle, itse asiassa Isabelille kirjoitin tämän liittyen tähän keskusteluun. Mä luen tämän nopeasti ja sitten lopetan tähän, niin voidaan
voidaan keskustella siis, että mitä tästä sitten seuraa. Entropy, two sensitivities on the world. Itse asiassa mä kirjoitin, no sit tulee kysymys, missä mä kirjoitin englanniksi, mä kirjoitin Isabelille, jos joku siitä, mä alun perin kirjoitin DeepSeek. There are those postmodern thinkers who feel there is no real or deep meaning in what they do, everything is just surface with no deeper meaning. No, jokainen varmaan tunnistaa niin kuin meidän kulttuurin tilan, tai ainakin monien ihmisten tilan meidän kulttuurissa. You are, however, aware that whatever and whenever you organize something, you create entropy disorder to the environment. So this changes the definition and characterization of meaningful action 180 degrees. Now you think that the best thing to do is to do nothing at all, as close as possible you should nothing, or as close as possible you should do nothing at all once, so you at least don't increase entropy which always means diminished possibilities to others. Tämähän on hyvin väkevä eettinen tietoisuus ihmisellä, kun sä oot itse niin kuin postmoderni tietoisuus, niin sä oot tietoinen siitä, että tää on vain yksi tapa ajatella. No pitäisikö se sitten se järjestyksen luominen jättää niille, jotka on varmoja siitä, mitä ne tekee vai ei? No you think the best thing to do is to do nothing at all, or as close as possible you should do nothing at all once you at least don't increase entropy, which always means diminished possibilities to others, all animals and plants included in this universe. Muistakaa se, että se entropy-terrori sijoituksessa siihen yhden maailman ideaan. So let us not at least increase entropy is your ethical message. This sensitivity we might define as entropy nihilism, siis tämä olisi niin kuin entropia nihilismia eettisen ajattelumallina. The more deeply you love something, are enthusiastic about it, the more order that is negative entropy tarkoittaa siis entropia tai epäjärjestystä, negative entropy järjestystä. The more order that is negative entropy you would want to create around it. If this creates entropy that is disorder to the environment, the better, because so the world is fuller of what you love. So the increase of entropy, if not good as such, is at least the price you are very willing to pay. But here you must believe in yourself and the idea that you are doing something significant or meaningful, otherwise go back to number one. Is one right and two wrong, or two right and one wrong? No, they are both right and or wrong because they are basic ethical sensibilities from which everything else follows. I am more into two, but I perfectly see that some supports one. Okei, se oli siinä.